Ilosaari Day One tehdään asu. Mä ajattelin tänään mennä tällaisella aika rennolla. Asulla on kuitenkin eka päivä, niin tää on vähän niinku tämmöstä lämmittelyä. Mulla on tällaiset kollegeshortsit. Nyt niinku oikeesti mennään rennolla. Niinku rentouden multihuipentuma on tämä päivä. And that's what I like. Sitten mulla on maailman hienoin peripuupaita. Tää menee päälle. Ai niin, ja kattokaa, mä tein tämmösen eyebrow slit. MB. Mun mielestä cool. Sitten totta kai koruja paljon. Mä otan tänään eniten Jaakkokultaa ja Keijua. No Mirella on, se on hyvä aina. Ja Lauri Haav. Sormukset. Muuten vinkki, Dallapempuissa myydään tällaisia lusikkasormuksia, jotka voi sitten omaan kokoon pienentää siinä paikan päällä. Sämpylökengät. Aina hyvä valinta. Kyllä muuten pystyy tanssimaan. Yksi tärkeimmistä jutuista totta kai hajuvedet. Your Turn 1 ja 2. Täydellinen yhdistelmä, okei? Sori Maria. Hiuksiin myös. Sitten vielä mietin, että pitäisikö lippis laittaa. Se on aina niinku kiva lisä. Kyllä me lippis laitetaan. Ja laukkuna. Tämmöin. Kuulkaa meikäläinen valmis rokkaamaan. Yeah.